Jaha, päivä. Tiellä sitä Mersun pelli alla tuossa ollut. Lapio on tuossa tököttää suorana. Niin pysyy luukku yllä. Ei oo mikrofoni nyt käytössä, niin ääni saattaa välillä olla epätasaista, mutta mikin kanssa syöpi virttoon niin paljon. Nyt on niin helle keli vielä, että ihan persreijästä. Hiki onko missäkin. Tuolla kai se ilmanputsari Kakijärven mukaan. Pitäisikö meidän kurkistaa sinne? Tällä on ajettu nyt tällä ilmanputsarilla merkintöjen perusteella, niin oli sillä 100 000 varmaan ajettu. Eiköhän tuo olisi aika vaihto. Ja pitäisi joku pyöriti olla tähän käspelille. Pyörittää kuin mikäkin. Amatööri. Compressor. Tuolla ne olisi nekin ne. Tuluupat perkele. Kaite. Mitenkä tämä vaihti? Yhden kerran on tänä ilmanputsarin tähän minä vaihtan. On lämmin tuolla sisällä, kun tuolla pihalla. Nyt piti laittaa tänään ei kun eilessä iltana laittoi jo ilmalämpöpumpun pian. Eikä yli 30 pihalla lämmin. Tallissa vaikka ei ole nyt ovia tullut auki piettyä, niin on semmonen mursu henkkääs kyllä. Entäs tuo? Tässähän on semmonen helvetin kapoinen se putsari. No omiittu. Pysyisikö nuo ruuvit sitten tuolla vai kaite? Saako tämä ihan tästä? Saa se ei. Oho. Vähän tuota hyttystä ja pölyä. Miltäs tämä koteilla näyttää? Tuota sais vaikka jollain vähän imaista nyt on vaikka poikki. Siellähän ne tietysti. Taittaa enimmät kopralla. Tää ampiaisen ruotojahan tulla. Ampiaisen ruoto. Tuossa pitäisi varmaan olla uusi. Minä soitan harmonikkaa. Brr. No niin, nyt loppu pelle. Nyt on tosi kyssäs. Nyt se on tosi kyssäs. Nyt se puklahti irti. Noin se on, kuule, on helppo vaan. Vaan lähti nyt vittu irti. Helppo kuin heinänteko. Kyllä Mersu on monessa asiassa se on aika huoltoystävällinen auto. Niin kun kohta vaihdetaan tuo raitisilman suodatin, niin eikä missään noin helppoa. Mersu on ajatellut nämä hommat.
Ei oo niinku mikä tahansa saatana räppänä. Se on Mersu, niin kuin tuossa lukko. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Öljyt vaihtaa imuvaiholla. Hei, ruveta kuule roppuja myö ehtimään mistä pohja alta. Hei. Herras peli. Näitä voi oikein tuossa herrasmiehet kyllä pyörittää käspeli. Äs akkukone tuota ottako kehtos. Perkele ku kehto. Veho. Vähän nyt edes jotta näitä huoltoja. Moottoröljyt tietysti pitäis moottori ehkä lämpimässä ensin aiemmin. Niitä en taida tännestä vaihtaa. No siinä nyt ei oo paljon. Kyllä ihmettelyä siinä on. Öljyjähän tällä kanavalla on vaihdeltu melko monesti. Näin aatto. No, sepä on siinä. Jaha. Seuraavassa pussista otetaan pussit esille. Mitenkä sen tuon verpan tuonne reikään? Ihan hyvästi. Sitten os tuota raitista yli. Sehän on kanssa helppo homma. Niin kuin tiedät. Siirretäänpäs tuo lapio tuosta eestä. Lapio eestä toiselle puolelle. No pitäis nuo sarvet uusia perkele. Sarvet uusia. Siinä katse pysyy. Tätäkään ei oo ihan ehkä tähän viime vuosina uusittu. No et oo hirmu huonokka. Milloinkas minä aku uusin? Viime kesä. Eihän se muuta. Siihen tämä niin pitäisi oikeesti tälle suuhun. Aina vähän ongelmissa. No. No. Missä siellä on? Noin. Se on kyllä näppärä. On perkele näppärä. Näpä olisi sitten vaihdettu ilman suodati ja raitis ilman suodati. Tuliskohan ne öljyt tippeille olla siellä? Kyllä kai ne tullaan. Mitenkäs tämä kertoisi? Kyllä kai ne tulis varmaan. Kai tuota olisi tarvinnut ihan.
Toi on paha nyt kuitenkin. Sillä on öljyn suodat ja. Öljyä on vielä perkele yli puolen väliin, vaikka ei oo. Tää vaikka on siis ajettu ihan himoon. Ei näistä tule tarkastettua kyllä öljyjä milloin vaihtoväliin välillä. Kokeilisinko minä imaasta ne tältään pois. Onhan se nyt sen verran notketa näin. Nää helttelät. Eiköhän myös suohan ne imastua pois. Mäpä haen imulaitteja. Imastan ne kerralla helvettiin. Joo, katsotaanpas kuinka se lähtisi sitä. Mäpä tuuton alle, niin se ei niin ehkä. Tiedä heille on miten nämä liitokset pysyy paikallaan. Pitäis lemmar tuohon laittaa, niin ole kehaan. Siitäpä se vain. Eikä meillä mikään kiire. No niin, sieltähän ne öljyt tuli pihalle. Samalla lisäsin vähän ohjaustehostimen öljyä. Kunhan voi yllättää tuonne ympäri ämpäri. Lähtisiköhän tuo auki. Lisän. Vaijoo oli pikkusen tuo. Tuotakaan en oo ikinä raottanutkaan, että se. Milloinko tämä aato tuli mulle oikein? Kato. No eipähän sitä nyt tästä niää, mutta. No vuonna 19 minä olen ekaa huoltoja tähän tänne tehdä. Mä ehkä tullut 19 tai 18, jompikumpi. No tuolla sitä vähän öljyä jääptynä. Tuolla niin vois imaasta tuolta tietysti. Mulla on mitään rättilöistä. Äsken oli joku rätti. Tuollahan sitä vähän pohjukkaa jää öljyä tuaskusia tuonne ympäri ämpäri. Tuohon. Tuonnehan minä
minä vähän sitä kusasin. Niin kuin pitää. No ei tulla paljon oo. Ei se haittaa, jos sillä pikkuliru vanahoukin on. Ei ainakaan minua. Eikä se silloin haittaa tuota. Teetäkkä. Tuo tullaan tuohon ja pitäisikö tuo tiiviste vaihtaa? Tää mieltä oottaa. Pitääkö tämä aina vaihtaa? Sais pois. Kuvittelisin, että eihän tämmönen mä miksikään tiedä, mutta onhan tuossa tietysti uusi. Niin. Ja pohjarikkokinhan nuo yritti myyä mulle sillä Motonetillä, mä kun minä tein imuvaihon ja tiedähän tuo pohjarikka näkyy valmiina. Koettivat viilata linssin, perkele, ei tiedä, että silläpä on. Tuo vähän tuolta jostain öljyä se. Boss. Laga Boss. Eikös Boss oo hyvä? Oo. Missä sinä oot? Missä sinä oot? Onhan tämä öljyn suodattimen vaihtokin Mersussa, kun niin näppärä. Näppärä näppi. Kätsä vai kohti? Se on siellä. Tuo se aina jää tässä perille. Paljonkos öljytilavuus oli? Kuka muistaa? Katsotaanpa jostain kirjoista ja kansista, niin en mä tuossa yli. 7 litraa. 7 litraa. Missäs meillä öljypaniista on? 7 litraa. Toki asteikossa näkyy olevan 20 astetta minimi ja maksimi ja 80 astetta minimi ja maksimi. Näkyy sillä minimissä olevan. Niin pikkusen luiratin sen listan. Ja sattui jopa olemaan tuota oikeanlaista tehostiöljyä, mistä johon niin minä sitä joskus on lisää. No tässä kyllä melkein oli, että ei sitä paljon ole mennyt, jos on mennyt. Mobil Super 3 tonnista. 10 000–15 000 välein minä nyt on pyrkinyt ne öljyt vaihtamaan, jos muistan. Tuo sen muistana ja se meni
melkein 20 000 ajettiin, mutta sillehän nyt ei maha mitään. Loppuunsa tämä auto on kyllä pienvikainen. Eihän tässä ihmeitä ole ollut. En muista, onko joskus huoltokirjoa katsottu, mutta ei tässä ihmeitä ole kyllä loppujen lopuksi ollut. Vaikka on ihan kaameen näköinen rottelo, mutta suht vähällä on päästy. Eikä ollut kallis auto. Oliko tämä 700 € hintaluokassahan ne taisi olla. On se ollut halappoa ajua, jos ajatellaan kaikki kustannukset, niin ei monikaan halvemmalla pääse mennä. Sinne sujahti tuota 4 litraa. Ja sieltä 3 litraa lisää. Kyllähän mä se 7 panna ja sillä selvä. Tähän ei ole tullut monen urahiin, niin on milloinkaan vaihdettu. Sekin pitäisi joskus katsoa. Tulupat tähän oli silloin vaihdettu silloin, kun minä ostin tämän. Ja minä silloin tulupat ostin, enkä tiedä, että siihen on vaihdettuna. Ja sitten jää mulle jemmaa. Pitäisi tulla jossain olla. Ja voi hyvä isä, että teillä on kuuma. Paljonko näyttää sisälämpöt? No 25. Mulla on ihan sopiva. No niin. Öljutti on perkele vaan. Öljyt. No. Tuonne meidän pitää kanssa joku päivä kurkistaa. Se tulppahomma tarkastella. Ja. Tuossahan se maffi olisi tuossa. Sekin pitäisi joku päivä aakasta ja putsata se pirruuttaa. Siitä on tuossa pari vuotta, kun minä se on puhistanut. Joskus näihin niin vaihtavat ihan turhan päätä, vaikka se puhistamalla menee varmasti aina vuosi. Tai ei aina, mutta joskus se menee. Tässäkin on sitä jonkun kerran putsailu. Eihän se tietysti saisi limottua sillä lailla, mutta tuollahan tuo näkyy tuo hiihno. Miltä se näyttää? Vittu, että on kuuma. Mitä se olla? Mitä se kesällä olla? No eihän tuo nyt ihan säkökkä. Ja vielä. Tässä joutuu tämän purkamaan ja tuo pitäisi joskus ottaa ohjelmista. Täytyy tämä irrottaa eestä, niin varmaan. No joo. No ne oli siinä. Eli vielä siihen tuluppia katellaan joku päivä ja. Niin niitä ajovalopolttimoita, niitä pitää katsella kanssa. Ja. Sen verran kahtelin äsken sitä takakontin lukkoa, kun sitä lisäjarru valloo, niin kyllä se kappaleena se on se. Kiinan paskalamppu, minkä siihen ostin silloin viime kesänä. Vuoden se on kestänyt. Se maksoi ehkä 20
Mitähän maksaa sitten oikeesti jostain? 80-100 euroa, olisiko oikeanlainen siihen, niin en minä tiedä, jos vuoden välein sen vaihtaisi, niin montahan siihen vaihtaa. No niin. Sillä lailla. Onko jarrunen sitten mitään tiedät? On. Joo, kaitetaan joku päivä nosturilla ja vähän niveliä, renkutetta ja vankutetta ja katsellaan jarrut ja käsjarrut ja muut, että ne suurin piirtein pellos ennen sitä kataistusta. Vai ensi viikolla pitää kätteen leimalla. Kävi miten kävi. No leimohan nyt ei varmaan tule kertaheitolla. Mutta eihän se aina tarvitse tulla. Korjataan sen mukaan mitä yllätyksiä tulee. Tai katsotaan jarrut ja lamput ja nivelit ja semmoset niin ennen kataistusta kuitenkin. Että ei nyt ihan sokkona mennä sinnekään. Tai en muista ja sitten mennään sokkona, mutta ei se haittaa. Eikä tuo irvottaa tuota saada. Ai niin, se pitäisi katsoa se pissapoikakin. Miksi sekään ei oksena tuota siittimen piestä toiselle puolelle mitään. Olisiko tukossa? Mistähän ne männyt pillet? Pillistä kuumaa laskihän. Tuossa taitais mennä. Onko se tuo? Tuonne jonnekin nämä. No, katsotaan sitäkin tässä. Joku toinen päivä. Nyt on niin kuuma, että tää lähtee imemään jäätöllä. Joo. No tämmöstä mersuhuoltoa. Nämä huoltokohteet on näppärät kyllä tehdä tästä. Ei sillain niinku. Sillain mitään. Tuo minä vielä katon sitten lämpimissä olosuhteissa, että miltä se näyttää. Joo, ostakaa mersuja. Ne on hyviä. Ne on parhaita aate. Ainut oikea auto on Mercedes-Benz. Kyllä vitsiä viäntä. Aiko haippa.